Mä käyn, että tuossa täällä ihan kanssani pelailee. Tälläkin kertaa on sulla. Näet mun name-taggia? Näet mun name-taggia? Nimimerkkiä. Ei sen oo asettu. Ei mun tuvenimi on nyt ei se on niinku tossa. Ei sen oo 700 pelannut. Asulin kanssa tommosen saatanan maskihapinankaa vittu. En mä oo mikään apina. Mikä siellä on? Kato. Kyläläinen, joka muuttuu. No mitä tarkoittaa niitä kylän taloja tänne? Tää on aika hyvä. Mä tiedän, mä taidan niitä tehdä. Mä menen tappeleen. Teemään. Joo, mä menen tappeleen. Tää on rakentaa yhden kylän talon vaikka. Tänne ekana. Voi vittu. Perke. Ei vittu! Mitä zombei tulee? Munankarvas tietenkin. Oi ei. Oli tämmöset pikkukylän kämppäinen. Onko sä ottanut muuten katsotaan? Onko sä nyt koulussa sen rappusen vielä jäljellä? Mä tiedän. Katokko? Ei vittu. Oletko sä ottanut mihin karkkuun niitä? Vittu. Karkkuun puuta. Ei. Ei, nyt on yhtään joku. Ei hirveä. Ei voi olla nahaa. Ei se voi olla. Ei tommonen vamppi-ohjelma. Suomen hauska. Tämä ei jaksa. Mikä siellä on? Mä joku taavi. Suomen hauska taavi. Suomen hauska. En voi jaksa. Faija kattoo. Joo, toi ihme-ohjelma. Mun koulussa ne voidaan tehdä rappusia. Mä en pare. Ei sen paljon minäkään. Muutenkaan kato. Ei muutenkaan kato hirveästi telkkariin. Miksi kattilaan? Onko sä tänne? Niin minä. Oipa. Tänne, missä on tää chestitalla sauna. Toi sarkku huone. Vittu taakki. Tänne. Aika hyvä syy. Ei takaisinpäin! Hää? Mitä? Mä täällä. Tuli muuten enää bootseja pääsi. No ei voi. Ei. Ei näköjään. Eiks mulla ollut? Tänne kattopäin. On mulla bootsit täällä. Sitten muuta kun mennä tänne katolle. Ei meillä tehdä niitä juttuja. Ei mennäkään muuten vielä. Ei muuten mennäkään vielä. Ai mulla on puuta noin.
Miten mulla voi olla 12 nuorta niin taissa? Ja mutta... Tehdään nyt mulla vittu ihan vitusti kokoiselle tehdä. Oli näistä kokoiselle määrästä, mikä mulla on niin. Ja... Tai... Ja... Ei herra isä! Saanko heti nauramaan? Jätkäkin on 5 tonnia. 5 tonnia. Oho. En mä nyt tiedä, niin kauan paljon. Sitäkin rappusi varmaan riittää. Ota sitä puolet, meidän tekistä katsoa tänne. Ja vähän sitä woodia vähän hienoa, ottaa sitä puolet. Mä menen ottaa woodia. Vähän lisää. Tässä meidän vittu kesämökillä on ihan vitun pitkää matkaa. Kato potatot. Mä sain yksinkertaisesti näitä katsoa, että mä saan pelaamaan vaikka Minecraftia Mikkolassa. Niin, jos osaat näyttää, mitä otetaan hieman. Matto! Hieno matto. Tää oli joo, oliko se, jos osaat näyttää, mitä rakentaa Jotain hieno matto. Et Noinamökistä tuli kyllä ihan vitun siisti kans. Siis mä oon oppinut rakentaa nyt. Minecraftia pelaa, sit oppii niinku lukea jotain uutta. Niinku mä oon oppinut rakentaa. Minäkin on Rakentanut vuorita vaikka mitään. Sä oot opit tekee mua ennen, tuon katon opit tekee mua ennen. Mitä? Mä käyn kohta vuoro. Pitäis kerran tehdä eläinfarmit tänne, vaikka mitä muutakin. Käyks? Pitäis kerran tehdä eläinfarmit tänne. En tahallisesti. On kuvaa. Eläinfarmit tehdään tosiaan ensi kerralla. Tää on ihan vitun monta sitä puuta, niin käytetään. Mä en tiedä, että vielä puolet siitä. No niin, sit on mega TP-nopea sinne. Hyvä, että on tullut TP-jutut. Siis niinku hyvä, että on tullut TP-jutut. Ne on kyllä sijainen varmasti päivityksessä. Mihin sä se oikein läsää? Ota vanhaa pippeliä. Tässä pitää vetää viikolla. Niin, mä tiedän mitä tästä pitää tehdä. Mitenpä se tuli kulma? Joo, mene. Sikään nyt on oikeesti. Katsopa vuodi. Niin, vajaa. Näinkö? Joo, just noin. Sit otapa. Mikään. Sä oot ihan se vuodi kaikesta likaa. Tää. Vittu. Näin. Nyt oot tähän rooli. Miten mä tuun tekemään rappussia? Voi vittu. Niinpä. Ukkovaina oli hauska. Se oli kaikkein paras tavis. Tavis. Niin. Tunti! 3 Mä tipuin. Mä mätkähdin maan. Pitääkö se on myytävänä? Ei, se toinen mikä on toisessa huoneessa. Ei edelleenkään väärää. Ei nää kopterappuset riitä mihinkään. Mullakin on vielä, mutta en oo siellä vielä. Se matkaisi taas. Mä mätkähdin alas. Mitä sä teit? En mä halua, mä haluun ylös. Vähän kiusaa. Mä menen toiselle riville. Mitä kiusaa? Vittu ei nää rappu. Mitä tää tapaa? Kato. Anteeksi, mitä? Nyt puuttuu palikkaa. Niin, tässä puuttuu palikoita. Laitetaan palikkaa. Nyt puuttuu palikoita. Ei nää rappuset riitä vittu alkuunkaan. Tää rappunen Ei menee vähän menee. Loppuuko kaikki oset sen kerran? Mä teen sitten tätä riviä täältä. No mä en nyt kyllä saa.
Miten mä en saa siihen? Vittu, Mä laitan... rappuset loppu. Ei vittu, että mä haluan. No nyt mä taas kähdin maahan. On tää. Jos vois mä tehdä parkour-varin. Mä en pysy ylhäällä nyt, niin sen takia tohon. Tässä olisi vähän tätä vuodesta. Mä en pysy ylhäällä. Muuten tää on kyllä. Eikö tää olisi semmonen normaali? Eikö tää olisi semmonen normaali? Ja mut silloin kun mä rakennan tuolla mun kerää, tai siis tuolla kaman kerää. Semmonen kerää, mä niinku kaikki mitä mä tarviin. Yhden rakentamisen. Olisiko tuohon saada sen rappuseen? No kun ei siinä saa. Hyppää laita. Ei Meni vähän väärää kohtaan. Tuohon kuusta laitat siihen. Noin just. Noin mä teen. Mitä mä laittaa tästä puuttuu taas tasasta? Lähdetään tasoittaa tätä uudella. No ei siinä. Mä näin äsken katsottu, että se olisi tullut kana. Näin oikeesti, että olisi tullut kana. Taas sama kohta. Olisiko tuoda nyt torstain kotiin? Ei oo valmis ja mä taas näytän joo. Mitä ilmeet kehä taas sieltä? En mä tiedä, miltä on ne jutut. Täällä varmaan. Niin täällä. Tää torni. No aika hieno, että tuolla ei joku rappune ilmassa. No joo, mä menen tonne. Tuolla on rappune tossa rappune päällä. Mä menen kattoo, mitä tapahtuu. Missä? Niin tässä. Ei kukaan. Niin siinä. Anna helmoinen rapput, mä voin tehdä. Mä oon jo täällä. Se tuossa on siinä mitään niitä rappuneita. Niin, kun mä mätkän ja alan. Nyt mä saan. Tuotti ne Ne loppuun. loppuu vielä eteenpäin. Mä tekin lisää Se rappuneita. jalhalta laittaa. Onks tää kaikki täällä? On täällä huolisesti kaikki. Täälläkin. Ei kun tuolta puuttuu pari. Niin puuttuu, mä huomasin just itekin. Pari. Sä mut oven täällä kämppäällä päin. Miksi mä tein vielä? Mä tein tätä tohon väliin. Tästä puuttuu vielä ainakin 3. Tästä puuttuu vielä pari kokoa. Hän muuten kopio loppuun niin nopeasti. Niin. Eikä nääkään rappuset tullu riittää. Mutta se niinku tarvit. Tähän menee sitä 3. Tähän menee sitä 4. Sitten tähän menee, missä se olisi? 5, 6. Tähän menee 2. 5, 6. Joo. Mulla on 8 rappusta. Sitten riittää. Mä tuun sinne ylös. Miksä ne vitun dirty pippelipötkät? Muutama napeutku. Tiedätkö tästä? En mä jää jumiin jotenkin. Kuule äsken semmonen... Se on oikein elämässä kuin semmonen... En mä tiedä. Oho mä menen. Ja vittu! Kaivoin ton lasin melkein jalalla. Mä oon rappusen muodolla, ei mun sitä pidä tehdä, mitä te do. Ja kato, näin. Pomppaa, laittaa, pomppaa, laittaa, pomppaa. Mä jos tähän haluu vielä laittaa. Voidaan nyt näyttää. Näyttääks tää hienolta, jos laittaa niin tähän? Näin, Tiedätkö mitkä näyttäis hienolta, jos tähän pystyis laittamaan näiden puitten päälle sellaisia läpejä? Pystyy, mitäs läpei? Kople? Niin vaikka. Tai sitten noita... Näyttäis ehkä hienolta. Mitä vittua? Niin. Tää on lamma. Ai menen talossa. Eikö tää kyllä tuossa? Mä tein tässä 30 läpi ihan tehtyä. Mä tarvitsen, onks sulla hakea testistä normaali alakuodia? Vaikka hakea normaali alakuodia. Vaikka. Hakea normaali alakuodia. Vaikka hakea. Eiks mulla... Onks sulla toimipuuta? Onks sulla toimipuuta? Mulla on blanks. Okei. Niin se on toimipuuta. On se toimipuuta.
Niin meikö teki tonne alasoveen? Joo. Meidän siinä ovea. Mä en enää saanut valmis joka Juu, tää muuten näyttää ihan helvetin hienolta. Mä mentikin muuten sen kesämökkiin sanomaan. On tää valmis tuolla pihalla vittu 2-3 creeperia, 2 creeperia, 2 kellotelloa. No joo, ei tää ihan. No tuolla noin! Siellä. Mä oon vielä sittissä. Siellä on niitä. Niin paljon. Mä hoitan enää, mistä teki sovi. Joo. Sitten mitä vitus mä kaikki hakkaan. Voi vittu creeperi. Mä menin vähän tänne. Ei creeper. Vittu, oi! Saatana ees. Ai! Ei näitä on 2. Ei vittu. Ei vittu, 3 HP. 3,5, ei 2,5. Saatko tosta? Pakkaa nyt. Mistä kun mä tunnin teki semmoset farmitaloa sitten tosta kun mä tunnin teki semmoset farmitaloa. Joo. Semmosta farmitaloa. Ei saatana, näitä on liikaa näitä mobeita. Jumalauta. Meikä huutaa vittu jumalauta. Meikä huutaa vaan silleen jumalauta. Jumala ei kyllä nyt voi auttaa mua mitenkään. Kuka mulle on sanottu, että jumalauta tarkoittaa jumalauta? Oot sanonut mulle ton? En mä muista. Että jumalauta tarkoittaa jumalauta. En mä muistaakseni mitä tuossa on. Kun jumalauta. Mä tiedän. Niin se tarkoittaa jumalauta. Niin on. Sen takia se ei oikein kannata hokea. Ei niin. Minkä takia sun kiirosahan sit kun se... Mitä, mistä tää Enderman tulee yhtäkkiä pitämään turpaamaan eteen, missä suuttelut tappamassa. Jaa, mä oon himassa. Enderman suuttu mulle jostain. Ois kiva, jos tänne maailmaan tulis Enderman. Ei, mulla puuttuu vieläkin tohku. Ei puutu, siinä on valasi vähän se taloa. Pitäisikö sen oletko sun ove sinne? Ai toi joo. Vähän lakaa. Mistä on? Vähän lakaa. Vittu, persi. Sulla on tehtävä toi. Inventory. Ei hemmetti. Se on miekka esiin. Ei, täältä tulee toinen. Ei. Mitä sä pyörit? Esität sä mulle jotain? Se on sekasin. Minä. Joo, mä valasen kohta. Oi. Ai kohta, että toi mobe ihan vitusti. Niin, tulee! Voi väjä. Nyt on vielä. Mitä? Te ootte oikein pari creeperia sanahkin. Ootte näköjään joku ihme. Mitä ne voi taas tuhoa? Mitä? Niin näköjään voi. Nyt mä huomasin, että niinpä voi. Ei sitä kannata laittaa päälle, kun se ei pysy päällä. Ne voi taas tuhota. Näköjään. Pitäisikö tehdä näitä kivestä te creeperit tuhoon? Niin. Ai Niin varmaan pitäis. Ramput tulee vasta didaina. Didaina. Täälläkin on hemmetti tuhoa nyt kaiken. Pakkohan kai mennä sen. Kato, mä otin tännekin tämmösen snapiin. Mä haluan, että se vaihtaa. Tää vaan pätkii. Joo. Auto-saving. Ei oo auto-savingia. Myös. Tuli se auto-saving sittenkin. Auto-saving. Paina paljon kelloa. 10:06. No mä oon kokemaan gabbea. Gabbi. Anna vaikka syö. Mä ripsi vaikka. Mä ripsi vaikka. Mistä on se jätki? En minä ihan just on vaan. Joo, äskenhän tuo keittyis. Mä kyllä joku kahvia valmistin. Mutta joo sitä ja. No se olisi niin vähän.
pitäisi tassi laittaa Sen vielä. kerkeekö laittaa? No siinä Sä voi kahvia kestää, kun laittaa. kaikki pitää settiä ja kasata ja... Ei, mä menen vaikka kesämökkiin. Me ei varmaan näitä lääkäitä tuu pelaamaan. Tuukset Minä jo tuu momentaan lähimpään Mä taloon. mennään pelkät tänne faamit. Mennään lähimpään taloon. Tämä on kyllä eskelöityä tänne Mä faamit. en muista vieläkään palastaa sitä. Ei! Nyt ei oo sopiva hetki! Toinen kriippi Oi tipahti, helvetti. mitä? Nyt mä menen kyllä karkuun, koska mä olin just ajatellut... Ei, Se on kolmas. ei, mene nyt karkuun. Tyyppi hei, mene karkuun. Äkkiä tulee sitä paitsi zombia, mulla Ei. elämät helvetin väissä. Ei, tää on liikaa kaikkea. Pääseekö tänne sisälle? Tänne saunaan. Mistä saunan ovi on? Oikeesti, mistä on ovi tänne saunaan? Tässäkö? Oikeesti, mä menen turvaa syömään. Mä menen syömään. Sitten se vielä olemmaskin. Onko se? Tosi ovien takana. Mä oon jossain saunassa, saakeli. Mä teen Mä jään tänne sitten. Turvaa. Mutta se ei oo kattoa. Ei ookaan, kyllä se saa. Löit se mua? En. Kuka sitten? En mä lyön. Kun miekka itse sun muuhun. Ai. Menit se ovesta ulos? Toi ei taas näyttänyt, että se olisi avannut ovet. Näytti, että se olisi mennyt oven läpi tälleen. Niin vittu on. Jos on ne 2 kriippaa meidän. Niin on, kun ne tippuu katolta. Tuollakin on creeperi taas. Mikä on? On tuo creeperi katolta. Eikö se on sen Dirty Blockin päällä? Mitä vittu? Ei, fuck. Niin, jossain ne on. Koska ne tippuu katolta, mä lähdin niitä karkuun. Voi ihan vitulla päähän. Jossain ne on. No vetää vittu toinen creeperi ja auttakaa. Ei, zombi vielä hyppää. Kasa puiput saatana. Ei, Ja nyt ei tuut veteen. mä oon tonne menossa tota kohti. Perkele, sä oot vaan turpaa. Kato nyt tätä vestaa. Ai hemmetti, Tuhota ihan kokonaan. niin tuho. Niin Joo, tuho. tuo creeperi tuohon Ai meidän himaan. hemmetti, ei nyt alko palaamaan. Mut vielä on niistä toistaan tässä himaa. Ahdet haluatko mua himaa? Mä niin viedään, kun tuodaan eikä viedään. Mitä? Mä oon nyt Mikkolassa. Ethän oo. Mutta otan tänään mä oon himassa. Kato pupu, mä näen ensimmäisen pupun. Mä käyn nähnyt. Tää on pupu. Ensimmäinen Ota pupu. pois sen. Ensimmäinen pupu, minkä mä näen oikeesti tässä pelissä. No ensimmäinen pupu. Derpity herp. Vähän lehmää joutuu vetämään. Missä mä nyt sanon band on Derpity herp. Aha! Mä kävelen päin seinää. Derpity herp. Kävelen päin seinää tuolla menolla. Ai jos laitat taas oveen, mulla olisi ollut näitä ovi vähän enemmän. Miten ne autot oltais koko ajan? Mitä vittua sä sekoilet? Missä mä otan 2 ovea? Tänne kyläismökkiin. Niin. On ihan vittu, onks tää kyläismökki? En mä sitä tätä meidän pääkämppää. Niin. Kyläismökkissä on vasta eri värinenkin kuin tää. Nyt mä huomasin muuten YouTubea, että tää taas ei ole. Ikkunoita. Niin, täällä ei oo ikkunoita. Vittu. Meillä ei oo ikkunoita. Ei näy yhtään ulos. Vittu ei oo. Voit sitä. Tuo ei oo ikkunoita. Vittu on unohtanut ikkunoita saatana. Mitäs mulla on tommonen perusase unohtaa kuin vittu ikkunat? Tehdään sitten, kun mä tuun himaan, tehdään ikkunat sit tähän meidän käskyssä. No. Joo. Joo. Joo, tehdään vaan. Jätetään ne tällaisia. Joo. Mitä vittu väliin? Ikkuna. Turukka. Saatanan perusase unohdettu ikkuna. Mulla meni vittu akse. Tiedätkö mikä ne sakse? No, toi kyllä. Ennen kuin sä oot kahvin, sä voit pakata mun repun valmiiksi. Aivan toi. Se pitää. Niin pitää hakea vettä.